Mestarien Cupin viimeinen ottelu Oilersin vastaan pelattu ja 4-1 voitto. Onnittelut siitä, valmennus. Kiitos, kiitos. Kiitos. Epa, millainen peli tämä viimeinen peli oli? No, tämä oli oikeastaan nousujohteinen niin koko päivä. Että alussa mentiin 1-0 johtoon. Niin niitä juttuja, mitä ollaan tänään terotettu, niin tässä pelissä onnistuttiin. Päästiin kivasti kääntää peliä ja saatiin onnistumisia. Joukkue niin kuin selviytyi tästä päivästä äärettömän hyvin ja oikeastaan myös tuossa pelissä se näkyy. Mä oon erittäin tyytyväinen tähän viimeiseen otteluun. Jussi, haluatko nostaa ketään yksilöitä viimeisestä pelistä esiin? En nyt sanota, että ei viimeisestä pelistä, mutta sanotaan turnauksesta, niin mitä on kasvanut, niin Bartolan Simo oli hyvä ja näistä uusista, ketä tuli, niin Onni oli hyvä ja kummatkin maalivahit tuli hyvät onnistumiset heiltä ja hyvät pelit. Ja näistä vanhalta karhilta kanssa siellä oli paljon hyviä suorituksia. Ja sitten on niin hyvä jatkoaja, mutta ennen kaikkea niin joukkueena oli iso juttu tämä päivä ja tuli onnistumisia. Ja oli varsin opettavainen päivä eilinen ja päästiin pikkuilla hieromaan entistä joukkueena. Ja tulos oli tänään niin ihan dramaattinen verrattuna eiliseen. Ja niin kuin sanottuna tänään 3 peliä 5 pistettä, niin on syytä olla erittäin tyytyväinen meidän joukkueeseen. No, jotta ei tämmöisiä Jing ja Yang juttuja tule SM-sarjassa, niin mistä tasaisuus löydetään suorituksiin? No, se, että totta kai pitää purkaa tätä kokonaisuutta. Varmaan valmennus ottaa nyt tässä edelleenkin vähän kynää ylös ja miettii sitä, että mikä eilen meni mönkään. Ja on samaa mieltä siinä, että pitää analysoida. Miettiä se, että mikä tänään oli erilaista kuin eilen. Ja mä uskon, että meillä on Jussin kanssa ihan varmasti selkeä näkemys, mistä me lähdetään seuraavat 3 viikkoa rakentaa tätä. Mutta se, että edelleenkin komppaa Jussi, tästä on hyvä lähteä jatkaa. Pikkasen parempi kuin eilisestä. No, minkä arvosanan herrat antaa tälle joukkueen suoritukselle Mestareiden Cupissa? Tästä päivästä annetaan 9+, mutta eilinen oli kyllä vähän sieltä aika alaa. Sanotaan 8+ pintaa. Että sanotaan, että parantamista on vielä paljon, että päästään sinne kiitettävälle tasolle. Hyvä. Tästä on hyvä jatkaa kohti SM-sarjaa ja me lopetetaan tähän näin ja lähdetään kotiin. Eiks niin? Kiitoksia. Kyllä, kiitoksia.